Hypercharger HYC 50 on erittäin kompakti 50 kW pikalatauslaite markkinoiden parhaalla 97,5% hyötysuhteella. Latauslaitteella voidaan ladata CCS- tai Shademo-latausliittimillä varustettuja sähköajoneuvoja. Latauksen maksaminen onnistuu kätevästi lähimaksulla, kortilla tai puhelimella, sekä myös RFID-täkiä käyttämällä. Laitteen kosketusnäyttö ja lisävarusteena saatavat kaapelikeventimet parantavat lataajan käyttökokemusta. Kahden ajoneuvon kummankin yhtäaikainen lataaminen on mahdollista 25 kW teholla. Hypercharger HYC 50 on markkinoiden ensimmäinen seinälle asennettava 50 kW DC-latauslaite, mutta se on asennettavissa myös maahan erillisen jalustan avulla. Laite on luokiteltu soveltuvaksi ulkoasennukseen Pohjolan olosuhteissa, mutta hiljaisuutensa ansiosta se on erinomainen myös sisätiloissa. Latauslaitteen etupaneeli on täysin kustomoitavissa yrityksen brändin mukaisesti. Näin yrityksesi saa erinomaisen näkyvyyden.